Mulle tää teatteri ja tää harrastus ylläpitää ihmissuhteita. Täällä näkee kavereita. Voi jakaa ilot ja surut. Tänne on helppo tulla, ja jos haluaa olla pois, sekin on mahdollista. Mä olen oppinut elämään tämän esiintymisjännityksen kanssa ja pitämään sen kurissa. Se ei kahlitse enää mun arkea. Jos tätä teatteria ei olisi harrastusta, eikä rytmiä. Illat menis somessa tai telkan ääressä. Musta on tullut itsevarmempi uusien ihmisten kanssa. En ehkä enää pelkää niin paljon. Kunhan jatkan vaan eteenpäin. Kaikki mokaa ja täällä siitä jopa palkitaan. Kyllä mä uskallan olla oma itteni. Mun on ihan hyvä olla itteni kanssa. Ennen otin enemmän lomaa iteltäni. Mä oon aina tykännyt esiintyä, mutta on ollut kova jännittämään. Se oli yksi syy, että mua kiusattiin yläasteella. Täällä mä oon oppinut rakastamaan esiintymistä. Se on sen jännityksen arvoista, enkä mä nyt oo yksin. Täällä erilaisuus on rikkaus, niin kuin elämässäkin. Esiinnyin paljon yläasteella. Tää koulu ja opinnot teki sen, ettei asia onneksi kokonaan jäänyt. Teatterin tekeminen ei tunnu työltä, velvollisuudelta tai pakolta. On ollut helppo huomata, että jokaisessa ihmisessä on luovuutta, jokaisessa erilaista. Mulle tuli mieleen Lemminkäisen äidistä oman isän kuolema. Äiti elää. Kun mä katsoin kuvaa, ajattelin, että jos en surisikaan kuollutta isää, vaan olisin iloinen ja onnellinen siitä ajasta, jonka sen kanssa sain, ja onnellinen, että äiti elää. Kenen puolesta mä olisin valmis kuolemaan? Onko joku ihminen, joka voisi kuolla mun puolesta? Mun äitikö? Miltä tuntuu menettää oma lapsi? Miten surusta selviää? Mun ystävä kuoli huumeiden yliannostukseen. Me ajateltiin, että se käyttää kamaa tai ainakin alkoholia, mutta kukaan ei ymmärtänyt, että se ongelma olisi niin suuri. Lemminkäisen äidissä se ystävä oli se, joka makasi maassa. Mä katoin sitä ja ajattelin, että siinä se on. Taulun teemana on äidin rakkaus, joka voittaa jopa kuoleman. Miksi sitä ei pelastanut rakkaus? Kenenkään rakkaus. Mä luulen, että ainoa, mikä auttaa surun ylipääsemisessä, on aika. Mä oon huomannut, että elämä ei oo helppoa. Jos edes joku merkitys tässä kaikessa säilyy, niin ihminen voi selvitä. Mutta jos ei ole mitään syytä herätä tai hengittää, niin juttu on vähän toinen. Mä en usko Jumalaa, mutta johonkin ylempään voimaan mä uskon. Joskus mä ajattelen, että ihminen on ollut olemassa satoja tuhansia vuosia. Jokainen syntyy ja kuolee. On rakkautta, eroja, kipuja, rahaongelmia, onnellisuutta, lapsia ja lapsenlapsia, häitä ja hautajaisia. Nämä samat asiat on miljoonat ihmiset kokeneet ennen mua ja löytäneet niihin jotain ratkaisujakin. Mulle Jumala on olemassa. Mä rukoilen paljon. Juoruämmiä. Tämän päivän Pissiksien kirkon portaat on varmaan koulun pihalla, kauppakeskuksessa, netissä, instassa tai appsilla. Toi Reunimainen on tosi kypsynyt noihin kolmeen, mutta se ei uskalla jättäytyä porukasta pois. Onko ne ystäviä vai kavereita? Mulle ystävä tarkoittaa enemmän kuin kaveri. Se on läheisempi. Siihen luottaa. Sen kanssa viettää enemmän aikaa. Ystävä auttaa. Se ei tuomitse sun ajatuksia ja mielipiteitä. Yksinäisyys voi olla tylsää, mutta myös rauhallista. Yksinäisyys tuntuu sydämessä.
Kaveri samaistuu huonoon säähän, kouluruokaan, opettajiin, arkielämään, mutta isot jutut puhutaan ystävien kanssa. Ystävän avulla jaksaa, niin kuluneelta kuin se kuulostaakin. On myös tuttuja. Niitä ei ole moikkaa, mutta siihen se sitten jää. Ihan pintapaskaa, päällimmäisiä asioita, Facebook-päivityksiä, kunhan puhutaan, ilman sen suurempaa merkitystä. Tuokin puhe on tärkeää, ajan kulua, mutta ei juurikaan diippiä. Meillä oli esitys huumeisiin kuolleiden muistotilaisuudessa. Ihmiset kiersi ja kuvasi enkeliä. Siellä oli myös paljon lapsia. Mä mietin, kuka niiden lähimmäinen on kuollut. Hakiko ne apua päihderiippuvuuteen? Osasiko kukaan auttaa niitä? Tai ottiko ne edes apua vastaan? Mun isä oli alkoholisti. Sen sairaus sairastutti meidät kaikki. Joku on sanonut, että 10 ihmistä ympärillä kantaa päihderiippuvaisen taakkaa. Häpeää, pelkoa, syyllisyyttä. Mua surettaa sen menetetyn elämän arvo ja läheisille aiheutuneet kärsimykset. Teatterin ja draaman kanssa mun huolet katoaa. Mun ei tarvi ryypätä tai vetää kamaa. Se tanssi on mulle huume. Mun äiti kertoi, että se alkoi aikanaan vetää viinaa, koska oli niin sosiaalisesti arka. Se ei uskaltanut puhua tai olla ryhmässä. Viina toi avun. Oli yllättävän raskasta olla paikallaan 2 tuntia. Mä oon niin vilkas, kunnon ADHD. Siinä stilkuvassa oli aikaa miettiä, hiljentyä, rauhoittua. Se oli vähän kuin joogaa tai meditaatiota. Mä olen menettänyt lähipiirissäni paljon ihmisiä, julistanut ne kuolleeksi. Kaman käyttö vei ne kiven sisään. Päätin, että en halua olla siinä mukana, osallisena. Kantaa siitä surua, kauppa kiinni. Kun enkeliä esitettiin huumeisiin kuolleiden muistotilaisuudessa, mä kuulin, mitä ne ihmiset puhu ja kaikki kamaa vetäneet tutut ja sukulaiset tuli mun mieleen. Mä en aio lähteä siihen sekoilun mukaan. Mun mielestä Kullervo on aikansa koulukotinuori. Juureton, väärin ymmärretty, lahjakas kristallilapsi. Se oli selvänäköinen jo lapsena. Isänsä ja äitinsä kieltämä. Orpo, sijoituslapsi. Lopussa se tekee itsemurhan. Kiroaa itsensä ja perheensä. En tiedä tekijätäni, enkä tunne tuojoani. Liekö telkkä tielle tehnyt, sorsa suolle suorittanut? Piennä jäin minä isosta, matalana maammostani. Iso kuoli, äiti kuoli mun sukuni suuri. Jätti mulle jäiset kengät. Mulla on monta masentunutta kaveria. Kun nytellään, siihen tunteeseen samaistuu. Teatteri on ollut se juttu, joka on pitänyt mut tavalla tai toisella elossa. Vaikka mä tässä ja nyt olisin iloinen, voin olla sisällä surullinen. Sen esityksen sisällä mä voin kokea roolissa iloa, surua, häpeää. Monille mun ympärillä on tapahtunut vaikeita ja hirveitä ja kamalia asioita. Mä olen aina tsempannut, tukenut, kuunnellut niitä. Joskus mä mietin, että jos mulla on hankalaa, niin kuka kuuntelee mua? Ei kai kukaan. Huomaisko ne edes sitä? Ellöspä, hyvä Jumala, elkösi sinä ikänä, luoko lasta luonnotointa, eikä aivan armotointa, niin kuin loit minun, Jumala, minun kurjaisen kuvasit, päivä pääskyille tulevi, varpusille valkenevi,
ei minulle milloinkana. Tule ei päivä polvenensa, ei ilo sinä ikänä. Mistä se unelmoi? Menikö se koskaan naimisiin? Rakastuiko? Saiko lapsia, lapsenlapsia? Missä sen hautaan? Rajalan tilan poika. Oli kai sillä etunimikin. Kiusattiinko sitä? Kiusattiinko ihmistä ennen? Mun 3 kaveria on ollut tosi masentuneita. Yksi niistä on selättänyt ongelman. 2 taistelee yhden asian kanssa. Niitä kaikkia kiusattiin koko koulun ajan. Syyksi riitti tappu pukeutua, omat ajatukset, jotka ei ollut samanlaisia kuin muilla. Oikeastaan mikä tahansa syy. Se, että pelaa futista ja on tyttö, eli oot jollain tavan erilainen. Syyksi riittää se, että sulla on outo sukunimi, vaatteet, hiukset, ihan mitä vaan. Vanhempien takia voidaan kiusata. Ne on eri maasta, ne on julkkiksia, ne on tehnyt jotain. Se on sen ja sen tyttö tai poika. Myös uskonnon takia voidaan kiusata, tai sen, ettei usko. Kaikki kelpaa. Suurin syy on se, että ei pysty puolustautumaan. Sä oot helppo uhri, ei vastusta. Itseluottamus ei riitä siihen, että laittaisi vastaan. Mua on kiusattu koko peruskoulun ajan. Tuolia potkittu, varastettu tavaroita, sanottu jotain, mitä ei tarkoiteta. Kiva paita, sopii just sulle. Mua kiusasi opettaja koko yläasteen ajan, ja siihen ei muuten niin vaan puututakaan. Mun mummi sanoi, että kun ihminen kuolee, sen mukana menee kokonainen kirjasto. Pienenä en tajunnut, mitä se tarkoittaa. Nyt ymmärrän. Tää taulu toi mieleen mun isän. Mä oon aina pienenä tottunut siihen, että mun isi korjaa kaiken. Se korjaa rikkinäisen pyörän tai auton. Se korjaa ihan kaiken. Mut miten paljon pelkään sitä, että mä meen rikki. Ja se onkin asia, mitä mun isi ei osaakaan korjata. Mua. Mun isi ei ole koko maailman sankari, mutta se on mun sankari ja koko maailma. Yhdessä esityksessä vanha mies sai sydänkohtauksen kesken meidän veistoksia. Se julistettiin kuolleeksi, peiteltiin kankailla. Sitten yhtäkkiä siihen tuli ensihoitajat ja löi sen papan sähköllä käyntiin. Oh my god, mä ajattelin, tää ei voi olla totta. Aloin ajatella, että kuolemaa ei pysty ymmärtämään. Nyt se kuoli, vai voiko tää olla mahdollista? Mä kannan sitä vahvan tytön titteliä, mutta mulla ei ole ollut ketään, jolle puhua. Mä kävin psykologilla, mutta en mä osannut puhua sille. En ukin sairaudesta, veljen dokaamisesta, omasta sairaudestani, isän sydäninfarktista. Ja sitten kerran mä huomasin puhuvani. Sitten itki lääkäri. Mä katoin äitiä ja isää, ja nekin itki. Silloin mä tajusin, että me selvitään tästä. Mulle teatteri on sitä, että mä oon huomannut jaksavani enemmän, olevani voimakkaampi kuin luulen. Tää ryhmä antaa voimaa. Mun pitäisi oppia näkemään itteni niin kuin muut näkee mut. Mun pitäisi oppia näkemään itteni kauniina. Mun pitäisi arvostaa jokaista mun kyyneltä, jokaista naurua. Mun pitäisi oppia luottamaan ihmisiin, jotka sanoo, että sä oot hyvä tyyppi. Koska kun mä katon peiliin, se mitä siellä näen, on se, jonka kanssa mun pitää oppia elämään. Treeneissä on ihmisiä, ystäviä, porukkaa, se yhteisö, treenit perjantaisin ja viikolla. Ei mulla ole aikaa syrjääntyä tai jäädä sivuun. Kun mä katson mun ystäviä, moni niistä on kokenut niin kamalia asioita, että mä teen kaikkeni suojellakseni itseäni siltä kohtalolta. Kun en mennyt lukioon, ei tullut mahdollisuutta olla prinsessa, niin kuin vanhojen tanssit. Teatteriharrastus ja Olkan prokkikset on tehnyt unelmista totta. Elämä on ollut yhtä vanhojen päivää. Oon oppinut ottamaan vastuuta. Oon aikuistunut, vaikka tuntuu, että olen aina lapsi. Oon eksynyt polulla ja ollut rikki ja solmussa. Mutta aina mä olen löytänyt takaisin reitille.